FinClass valmistaa sähkölämmitteistä lasia, signaalia läpäiseviä laseja sekä muita teknisiä lasituotteita. Kansainvälisesti on toteutettu esimerkiksi Mercury Tower, yli 300 metrinen pilvenpiirtejä huippukokona, Evolution Tower, Kostinytvuori, katto 12 500 neliöä. Tässä niin muutamia esimerkkejä, mitä esimerkiksi on tehty. Kansainvälisyys merkitsee meille sitä ja sitten sitä meidän omaa osaamistasoa benchmarkkausta, että me nähdään sieltä kautta se, että toimitaanko me SM-sarjassa, piirikunnallisessa sarjassa vai MM-sarjassa. Että silloin kun meidän osaaminen herättää kansainvälisissä alajohtavissa toimijoissa kysyntää, niin me tiedetään, että silloin me sillä kapealla alueella ollaan niin kuin MM-sarjassa. Ja se on hyvin merkittävä tekijä meille sitten myöskin menestymisen kannalta. Mehän ollaan kotosi täältä Alavudelta 70-luvun alusta ja meillä on vielä alkuperäisiä työntekijöitä talossa töissä ja se osaaminen on kehittynyt sen varaan. Siinä mielessä tämä paikallisuus on meille hyvin tärkeä tekijä, koska se osaaminen on jalostunut täällä nimenomaan kymmenien vuosien saatossa. Ja me halutaan käyttää sitä osaamista niin kuin yrityksen päivittäisessä päätöksenteossa, että meillä lattiatasolta osallistuu siihen meidän päätöksentekoon. Ja suomalaisuudella taas on hyvin suuri merkitys, koska suomalaisia arvostetaan ja me halutaan toimia myöskin näiden niin kuin arvostuksen mukaisesti.